Moi, mä oon Janita ja tässä on Mirke. Täällä on myös koiramuona mukana. Ja me kerrotaan nyt 10 faktaa molemmista. Eli mä aloitan nyt, eli 20 yhteensä. Okei, ensimmäinen. Mä pelkään pimeätä tosi paljon. Kaikki kauhuelokuvat tulee mulle mieleen ja kaikki se on ihan järkyttävää. Sitten toinen. Mä rakastan koiria ja yli kaiken. Kolmas. Mä omistan koiran ja kissan. 4. Mä keksin opettajille aina hyviä selityksiä, jos esim. Myöhästyn koulusta, unohan läksyt tai jotain vastaavaa. 5. Mä vihaan siivota omaa huonetta. 6. Mä rakastan piirtää yli kaiken. Piirrän koneella. Ja sitten... Anteeksi toi keskeytys, tuolla tuli joku ihminen ja me ollaan kirjastolla eikä tässä saisi olla. Varsinkaan koiran kanssa, mutta jatketaan. 7. Mä rakastan suklaata. Siis suklaa on niin ihanaa. 8. Mä oon kylillä tosi paljon aina kavereitten kanssa. 9. Mä oon 14. Ja 10. Mä oon 1,60 m pitkä. Jee, nyt on Mirken vuoro. Nyt mummukin. Ja 1. Mä oon 14-vuotias. 2. Mä oon 65 senttiä pitkä. 3. Mulla on 1 veli. Ja sitten äiti ja iskä kappaskeppas. 4. Meillä on eläimiä, 2 koiraa, kohta 3 ja 2 kissaa. Mulla on tärkeitä hevoset ja kaikki eläimet. Ja ihmiset ja musiikki ja liikunta. 6. Haluaisin oman hevosen tai ylläpito, joka olisi oma. 7. Haluaisin hevoslukioon tai hevosalalle vastaavaa. 8. Tykkään sisusta, tykkään myös vaatteista. Eli niinku eri lailla pukeutumista ja silleen. Ja 9. Mulla on outoja tapoja, eli siitä voisi tehdä jossain vaiheessa videon. Ja 10. Vihaan oman talon siivoamista, koska mä tykkään hyvin kavereilla oman talon siivota. Ja sitten tykätkää ja tilatkaa ja nähdään ensi videossa. Moikka!